eiku, iltaa. Tossa just laitoin tai editoin tai laittamassa videoa Vimeoon, niin käykää sitten tsiikaamassa se sieltä. Sitä mä en usko, että YouTubeen tulee. Että ei siitä sitten tuu sanomista, että tällaista kuvaa, tämmöstä, kun mulle tuli tämmönen, oli tullut tämmönen kirjekuori. Sitten mä ihmettelin tätä kirjekuorta, että mikä tää on. Kun tossa oli tämmönen sinettikin. Sitten mä ihmettelin tätä, että mikä tää on, täällä oli sinne lappu. Niin mä näytin tätä jo videolla, mutta tätä ei tuu YouTubeen, kun en uskalla, että tästä voi tulla sanomista tästä kuvasta. Ei tää nyt mikään semmonen niin, että ne vois rankasta niin, kuin, niin semmonen, mikä erottinen kuva on, mutta ei sitä koskaan tiedä, että tosta voi tulla sanomista. Ehkä, mutta joo, se olisi taas tota kynttilöitten, tota, käydään laittamaan kynttilä päälle. Tossa tota kaverilta sain tänään muutaman tällaisen, kiitos lahjoittaneille, kiitoksia vain hänelle, kun se antoi mulle tällaisia hajutuikkuja muutaman tällaisen hajutuikun, oikein hyvän hajutuikun sain. Käydään tota nyt laittamassa partsille hajutuikkuja. Tässä sitten. Ja tämmöstä. Tää lauantai on mennyt tässä ihan mukavasti krapulaansa pois. Tässä kunnolla. Ja nyt toikan ei vingut tuota, kun sinne laitettiin sitä ompelukoneöljyä, niin se ei vingu kuin sika enää. Nyt se ei pidä mitään ääntä. Tästä tulee vähän pimeä video, mutta ei se nyt mitään. Se, että ääni kuuluu, niin se riittää täällä. Wow. Tai voidaan me tehdä niin, että käytämme kameran valo-ominaisuutta täällä, kun meillä semmoinen täällä on. Kunnon hajutuikku tonne. Saadaan sitten kunnon hajua tänne. Hajuja tänne parkistin tuikkuja. Joo. Nyt ollaan saatu krapulat alta pois tässä tänään ja kyllä oli hyvää safkaa, mitä tänään tehtiin tossa ja joo, sitä onneksi en vetänyt kokonaan safkoja naamariin, että jäi vielä huomiselle tonne sunnuntai, eikö niin. Huomisellekin jäi safkaa tossa ja katsotaan miten se huominen tossa tuolla tullessaan. En tiedä, joku kyseli tossa, että tulisiko jotain ulkoiluvideoa. Saan nyt nähdä, tuleeko mitään ulkoilujuttuja. Niitäkin olisi mukava katsoa, mutta kun mä en ymmärrä, mä en tiedä mikä mulla on. Joku siinä on, että kun se ulkoilu vaan ei, se ei niin kuin... Mä en tiedä miksei se sitä ulkoilusta ei saa mitään irti. Mä en tiedä mikä siinä on. Että vaikka sitä kuinka yrittää käydä ulkona, niin silti sitä ulkoilusta ei saa mitään irti. Jotkut nauttii ja jotkut ei. Ja mä en saa sitä mitään irti siitä ulkoilusta. Mä en voi sinne mitään. Se on vaan mun juttu, että sille ei voi mitään. Kaikki ihmiset erilaisia. Jotkut saa ulkoilusta irti niin saatanasta se. Sen on pakko olla tuo ulkona. Se ei voi yhtä olla sisällä. Mut mulla on taas se, että mä en taas viihdy tuo ulkona niin paljon kuin sisällä. Mä viihdyn sisällä niin saatanasti. Täällä on 5/5, mutta ulkona kun meet, niin sulla on melkein jo paskat housua, kun sä oot tuo pihalla. Ei nyt ihan, mutta melkein. Semmonen sanonta. Katsotaas tonne ulos. Ei mulla sen, ei paasata liikaa, ettei joku hermostu. Niin, mutta mitäs tuolla tapahtuu, kun tuolla savuttaa sen verran, että mitäs tuolla tapahtuu? Ja taas tästä vähän tukee tästä. No. Missä se nyt savuttaa, niin tuolla. Rupesin ihmettelemään, että mitä täällä tapahtuu, kun tuo savuttaa noin pirusti. Palaako jossain jotain? Kun se noin paljon savuttaa. Kyllä se aika hyvin se savuttaa kyllä.
Joo, kyllä sieltä aika hyvin tulee tuota savua. Polttaako joku yöllä illalla roskia kello jo kohta yli puoli kymmenen, niin joku polttaa roskia puoli kymmenen aikaa vai mistä johtuu, että noin paljon savuttaa? Joo, kyllä se hyvin savuttaa, kyllä. Ja tommosta, ei tässä sen ihmeempää tässä ollut tänään, eikä tässä muuta. Tuossa on katsellut noita maksukanavia. Nyt sieltä tulee semmonen sarja kun tommonen kun kingit, että joku tämmönen, no nuorison kingit it. Ei tuossa saa, toi on englanniksi kirjoitettu tuohon, mutta se on niinku karateka nuoria ja niitten toilailuja se on. Joo. Tehdään pieni testi. Maistetaan täältä pakkasesta, minkä on, onks tää nyt kanelinmakunen. Mikäs tää oli tää tämmönen domino? Katsotaas, onhan tää mun mielestä, tää oli mun mielestä kanelinmakunen domino. Mulla on se paketti vielä tässä tallella. Otetaan se tästä roskista, niin se oli. Wow. Joo, kyllä tämä domino on kanelinmakunen domino. Toi kanelidomino, sitä mä en ole vielä testannut, tota kanelidominoa, dominoa, noin muut mä olen syönyt, muita makuja. Mokkaa mä en ole maistanut itsekään vielä, mutta ja nyt olisi kanelin aika, niin testataan se tähän samalla tähän videoon, minkälaista on sitten. Saamari kun sokeria tuli lattialle tosta, kun mä olin ottanut karkkipussista sokeria pois, niin sit kun mä otin tän roskista, niin tuli sokeria tuohon lattialle, mutta ei se mitään, lähdetään se testaan dominoa. Silloin se on hyvä keksi, kun siinä lukee domino. On erittäin hyvä. Tämmönen joulukeksi. Tästä tulee ihan kuin joulukeksi mieleen tästä. Joulun piparia tulee mieleen, kanelipiparia. On 5/5. Tähän kun vielä kahvit, niin tulisi vielä parempaa. Taidan keittää kahvia. Vaikka kello on kohta, tulee kohta 10, niin ajattelin keittää kahvia. Ja tämmöstä, niin ei tässä muuta kuin erittäin hyvä, maistakaa ihmeessä Dominon kanelikeksiä ja tällaista, niin katsotaan siitä sitten eteenpäin. Ei mulla muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. Iltaa vaan tästä vielä, niin ei olla kännissä. Tässä on mun kännit. Iltakännit on tässä. Juodaan kahvista iltakännit. Näihin kuviin, näihin tai yökännit, iltakännit, juodaan kahvista iltakännit näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä. Borisee mukavasti.